Moro! Heil! Hello! Mitäs mulkaistaan tänään? Jotain, mitä me ollaan melkein mulkaistu jo. Jotain, mitä ollaan tsiikattu, mutta nyt katsotaan New and Improved Next Generation version. Yksi hei, maailman kovimmista peleistä, tullut Pleikkari neloselle. Eli Last of Us Remastered. Kula. Slow Remastered. Mitä eroa? Vanhan on totta kai parannetut visuaaliset ja muut annit, mutta tässä on myös mukana toi Left Behind DLC plus multiplayeri, kaikki ne multiplayer DLC, mitkä tuli siihen ykkösiin. Kyllä. Paljon niin. Siihen tuli sitä DLC:tä? Kolme. Karttoja. Kolme vissi. Jotain sitä luokkaa. Ja... Oho. Eli tavaraa piisaa. Vitosti ostettavaa taukkaa, mitä sä voit ostaa PSN Plusista. Joo. Mut hei, jos et oo pelannut Last of Us, nyt me pelaamme. Aika. Näin on. Mut jos ei ollut sitä Pleikkari kolmosta, mutta löytyy Pleikkari nelonen, niin sitten viimeistään kannattaa ostaa. Teille. Kyllä. Ja jos siellä ei Pleikkari nelosta eikä vähän aikaa löydy, niin PS kolmosellakin erittäin joo. Suositeltava no, tapaus. Mut nyt varmaan tässä vaiheessa kannattaa jo sanoa, että nyt ihan sit sillä niinku tuntuva spoiler alert. Mä aloitan tätä alusta. Spoiler alert! Pistetään tästä. Tossahan se on hei, alusta asti. Mielenkiintoista. Hei, kato. Mä muistan noin bjölibilvet. Yksi muuten, mitä mä tänään ekaa kertaa testasin tätä edes nyt. Tää on suht uusi peli muutenkin. Niin lataustauvot tuntuu vähän samantyylisiltä kuin Pleikkari kolmosilla. Ahaa. Se ei ole hyvä asia. Ainakin niin. Multiplagerissa se on ihan identtisiä. Mikä on tosi mystistä. Olen syvästi yllättynyt kyllä. Se on vaan käännetty suoraan. Niin kuin. Näin on. Niin okei. Okay. Välttämättä ihan kaikkea saanut irti tuossa Black Nelosesta. No, aika jännä. PS3 ja PS4 oli kuitenkin siis ihan niin kuin laitteistoarkkitehtuurillisestikin kaksi eri petoa. Niin, no, aivan erilaisia. Mut sit taas. Andy. Somebody dropped the ball. Niin, mutta tossa just ennen kuin aloitettiin kuvauksetkin, niin puhuttiin just siitä, että kuka tietää, minkälainen meininki Naughty Dogilla nyt just tällä hetkellä on, kun niin. On jengiä lähtenyt aikamoista vauhtia. Pyöröovi käy. Naughty Dog. Tommy, listen to me. He is the contractor. He's the contractor. Okay, I can't lose this job. I understand. Edelleenkin pakko sanoa tähän alkuun heti ja puhu päälle ja spoilaa tää kaikilta, niin kun mä kattelin sitä The Last of Us Live for One Night juttua, missä noi veti näitä kohtauksia. Se on niin outoa nähdä toi Troy Baker niin no. Heittämässä niitä rooli, kun siis silloin toi ääni, mikä sopii just Joelin naamalle ihan täydellisesti, mutta se on semmonen, se näyttää ensinnäkin joltain 18-vuotiaalta. Semmonen blondi surfer dude, laiha. Sitten kun se avaa suunsa ja toi ääni tulee siitä, on silleen, että tää ei sovi mun maailmankuvaan. Breaking the fourth wall with your face. Näin on. You get the money for this. Drugs. I sell hardcore drugs. You start helping out with the mortgage then. Yeah, you wish. Voi voi. Helvetin hyvä peli kyllä tää. Ei voi muuta. Siinä on pitkä aika, kun on kattonut tää alun. Niin. Joo, ja tää alku on tosi hienosti tehty. Oh. Ja edelleenkin, mikä tahansa peli, niin kuin tänä päivänä se edelleenkin niitä eroja näkee niin räikeästi, mutta just minkä Last of Usissa ja just vaikka tuossa Infamous Second Sonissa näkee, että kun ne näyttelijäsuoritukset on niin kuin taltioitu niin green screeniin vasta, että nämä on tapahtunut siinä ja sitten ne on ikään kuin piirretty päälle, niin siis se on aina eri asia, kun siinä tehdään ne mocapit ja sitten näyttelijät on studiossa ja muuta, niin siis jokin siitä vaan katoaa siinä. Se on, sitä ei voi niin kuin saada muuta kautta. Sarah,
Honey, I need to get your daddy on the phone. Uncle Tommy, what time is it? I need to talk to your dad now. There's something. Uncle Tommy? Hello? Dawn of the Wolf. Shit goes down, yo. What was that all about? Huomaa pikkasen eron tässä. Joo. Joo, ihan snadi vaan. Ja tääkin vielä kun kapturataan, niin on kuule tota... Dang it. I forgot to give this to him. Ne 720p:nä, niin sit silti näyttää ihan helvetin hyvältä. Kyllä. Ja siis skarppi kuin mikä. Ja edelleenkin, jos tota, tulee semmoinen fiilis, no ei toi nyt näin hyvältä siis näytä suhteessa vanhaan, niin okei, PS3 The Last of Us oli varmaan niinku graafisesti yksi viime sukupolven parhaimman näköisiä, siis visuaalisesti parhaimman näköisiä pelejä, visuaalisesti parhaimman näköisiä, parhaimman näköisiä pelejä. Visuaalisesti. Niin, visuaalisesti nimenomaan. Myös audiaalisesti ja anaalisesti. Mutta tota, menkääpä ihan huvin vuoksi katsoa, mitä se PS3-versio näyttää verrattuna sitten tähän, jos on mahdollisuus tsekata, koska nyt kun viime aikoina itsekin enemmän taas pelannut just niin kuin 360-sellä ja sitten väli PS3-sella. Ja kun mä luulin oikeasti, että eihän se ero ole minkäänmoinen. On se. Mutta kun silmät on tottunut PS4-seen ja sitten menee takaisin, niin että oh my, wow! Se on hyvä, jotkut laittaa tota PS3 ja PS4, niin on niinku sama ohjaajan yhteydessä tohon noin, niin lähtö vasta PS3 ja PS4 ja samat liikkeet niinku. Joo. Se on mielenkiintoinen näköinen. No joo, varmasti. Vitsi, että on kyllä siis smoothi toi framerate. Niin on. Joo, sori, me nyt tuijotetaan kaikki näitä oheisjuttuja, mutta siis niinku tää... Tää alku on kyllä ihan helvetin hyvä. Vitsi, tää veti silloin oikeesti niin liinat kiinni. Vaikka tavallaan arvas. Tää oli silleen, että... näytti vähän old schoolilta. Joo, siis huomaa näin. Go-kartit meni sieltä. Niin. Kolme neppiä. Eight missed calls. Where the hell are you? Call me on my way. Engage. Kyllä. Who there? Who the fuck is there, man? Who the man? There you are. Sarah, are you okay? Yeah. Does anyone come in here? No, who would come in here? Don't go near the doors. Just stand back there. Dad, you're kind of freaking me out. What's going on? It's the Coopers. Something ride with them. Mä oon aina sanonut. Kinda sick. Mä oon vaan kännissä. Korsolainen lauantai. Joo. Jimmy, I am warning you! Sebu, I am warning you. Bradley Cooper. You have any idea what's going on out there? I got some notion. Holy shit. You got blood all over you. Ain't mine. Let's just get out of here. They're saying half the people in safety lost their minds. Just please go. It's all a parasite or something. Hackbox, hackbox. You gonna tell me what happened? Later. Hey, Sarah. How you holding up, honey? I'm fine. Great! Can I listen on the radio? Yeah, sure thing. Siinä jengi lähtee vaan. Army's put up roadblocks on the highway. No getting into Travis County. We need to get the hell out. Take
Death FPS on vähän erilainen. Joo. Mm. Did they say how many are dead? Probably a lot. I found this one family all mangled inside their Tommy. House. Right. I'm sorry. Ja muistan tämän kohan, kun katsoin vaan silleen, että mistä se bossit tuli. Hirveä vittu pääpyörii silleen edestakaisin. Something's gonna get fucked up. Yeah, I know. That's Lewis's farm. I hope that some bitch made it out. Probably not. Are we sick? No, of course not. How do you know? They said it's just people in the city. We're good. Didn't Jimmy work in the city? That's right, he did. We're fine, trust me. All right. Let's see what they need. What do you think you're doing? Keep driving. I got a kid, Joe. So do we. But we have room. Hey, keep driving, stop. Tommy. Meow. You see what I see. Someone else will come along. Oh yeah. Perus zombi apokalypse meininki. This is bad. Everyone and their mother had the same damn idea. No. We could just backtrack and... Hey, what the fuck, man? Let's go. No. No, mommy, no. Holy shit! Mä ettei joku talk. What the hell? Täytyy muuten sanoa, että toi ääni, kun mä oon tässä vasemman takakairin vieressä, kun se kolahti tohon, niin hui saatana, oli great sound design! Kyllä. Siis tässä on ihan helvetin hyvä toi äänimaailma. Niin, mä pelasin tän kuulokkeet päässä, niin sekin on niin siis, mutta näillä surraandeilla vielä parempi. Oho! Käblamo! Sieltä se tuli. Just kun sitä vähiten odottaa. Mm-hmm. Mä katsoin tuossa väärään suuntaan. Toki oli hieno, kun ennäs kameraan tulee veripisa. Ihan saumaton siirtyminen. Niin. Yay. Run, Forrest. Those people are on fire. Don't look, Sarah. Those people are on fire. Ali check is with me. Just keep looking at me, baby. Outlaw Theater, mitä siellä pyörii? Damocles Rising, Blood Samurai. Mäkin jää kattamaan niitä. Fever Dream, Tales of Kimarron. Sorry, meni jo. Go! Woo-woo! Go, Joel, go! He's dead! Tommy on kyllä hieno mies. Mm-hmm. We're almost there, baby. Get through the fence! Keep going! Find your way out of here! Come on! Joel!
can outrun them. Uncle Tommy? I'm gonna meet you there. Hurry! Daddy, we can't leave him. He's gonna be fine. We're almost there. Always go for the light. Kyllä. Hyy vittu tää kuumattaa, kun toi meuhkaa tossa. Mä kuulen takapäätettimästä hirveen vitu huudon. Tuo on kyllä tyly. Hirveen hiljaa niin. Se laskeutuu tuolla. No on toi siis toinen. Niin, tuli taas kylmiä väreitä sille ensimmäistä kertaa. Tässä. Vittu tää alkaa vasta. Niin, niinpä. Holy sweet baby Jesus. Toinen siis, täytyy tässä vaiheessa tosiaan sanoa, että jos ette ole pelannut, no hei, me varoitettiin. Niin. Mutta tässä tää peli alkaa, mutta siis yksi asia, että vaikka Last of Us on edelleen, siis tässä on huonotkin puolensa tässä pelissä, mutta jos tota tarinaa miettii, niin, mistä itse asiassa aikaisemminkin puhuttiin, ollaan monesti puhuttu, mutta nyt täytyy jälleen kerran alleviivaa, että tämä on kyllä semmoinen peli, missä on niinku parhaimpia alkuja ja parhaimpia loppuja kautta aikojen peleissä. Mä pidin siis kyllä koko jutusta, koska meikällä ei tapahtunut niitä bugihommia. No, mulla tuli niitä aika paljon. Jos olisi tullut, niin mä olisin niin, ihan eri mieltä. Mulle tuli bugeja, mä pääsin vaikeammalla, mikä aiheuttaa vähän semmoista. Niin, siis kun Naughty Dogilla on ne Naughty Dog-jutut, mistä on nelinpelipodcast, minkä kuuntelee. Sieltä löytyy keskustelua aiheesta aika paljon. Pari hommaa pitää ottaa uudestaan silleen, niin että tietää, että tää oli nyt tää AI-rutiini. Jep, tätä se käsikirjoittaja tarkoitti, että niin mun piti kääntyä vasemmalle ja oikealle. Okei, okay, thanks! Niin, niin, jos sä vaikeammalla meetkin suoraan siitä risteyksestä, niin se on pa dead! Motherfucker. Se on kans 20 vuotta myöhemmin. Se on vähän toi Joelin ikä rupeaa olemaan vähän niinku... Joo, ja maailma on vähän muuttunut. Vähän, mut siis niinku... Se on vittu varmaan joku lähemmäs 60. Ja mikä se olisi ollut semmonen joku reilu 30, niin, 340 silloin. 50. Niin, mutta niin. 50-60. 50-60, joo. Ja sit tosiaan, jos ne, jotka ei ole pelannut, halus nähdä nyt tämän alun, jos mietitte silleen, tai kiitti, te näytitte niinku pahimman gut punchin koko pelissä. Kannattaa pelata. Toi tarina on kyllä loppuun asti semmonen, että Hoho. Ihan helvetin hyviä hahmoja tuossa niinku tota tulee ja menee ja aivan uskomattoman kova peli kyllä. On. Helvetin hyvin kirjoitettu. Ihan sika hyvä. Hyvät näyttelijät. Hyvät näyttelijät, jotka jolle on annettu vielä niinku oikeastaan just tällä hetkellä jos miettii pelialaa, niin parhaat mahdolliset puitteet tehdä sitä mitä tekevät ja
Naughty Dog ja Sonyn tuotantoarvot, että siitä repi. These assholes still with us? That's funny. Let's find out who they were. Yeah, look, they were a couple of nobodies. They don't matter. What matters is that Robert fucking sent them. Our Robert. Tämä on kyllä helvetin hyvän näköinen tykilläkin vielä. Niin tekis mieli pelaa tää tykillä, kun kokonaan. No, itse asiassa testasin vielä sillä tavalla, kun nyt se näyttää vielä 10-80p vielä skarpimmalta. Niin. Mutta mä pelasin tän niinku näytöllä. Juhu. Tippuu vähän tätä esitystä tästä, niinku, jos laittais kokonaan tykille. Merkaa. Näin on. Just tämä asetelma ja kaikki on niin helvetin hyvä tässä. Mä tykkään tästä maailmasta ja kaikista. Ja edelleenkin, jos siellä on... ajatellaan niitä ihmisiä, jotka ei välttämättä tiedä yhtään mikä on meininki, eli mistä toi peli alkoi 20 vuotta sitten. Tulee joku mystinen virustartunta alkaa vallata alaa. Ja 20 vuotta myöhemmin tässä nähdään... Sanotaan vähän äkäisempi hiiva siihen. Joo. Ja tässä nähdään sitten tulos, eli ihmiset käytännössä elää melkeinpä niin kuin rotat sitkeinä, mutta uhanalaisina. Ja vitsi, tämä kontrolli on niin paljon parempi tällä 60 FPS. Ja sitten tosiaan näiden tämmöisten pienten asutuskeskusten ulkopuolella, niin siellä valitsee viidakon lait ja noissa viidakon yliajamissa kaupungeissa ja muissa, niin siellä vaan niin muutakin kuin ikäviä ihmisiä, jotka haluaa ryöstää sulta. No itse asiassa pitämän päälle se pieni huoli siellä. Joo. Tai pienin pieni. Mut toinen, mistä mä en just ikinä tykännyt niin kuin esimerkiksi noissa Unchartedissa on siinä taistelussa ja muissa. Mut tässä se ei ole ikinä haitannut. Mä tykkäsin tästä ihan sikana, kun tässä on paljon sniikkailua. Enemmän voi sniikkailla ja muuta. Ja. What the hell's wrong with you? Beat it, pal. Tämmönen dystopia tällä kertaa. Semmosta meininkiä. Oh, fuck. Reilu kerho. Mutta 20 vuotta kun on nähnyt, niin ei tunnu missään. Näin no. Joka päivä sitä meininkiä. Kummitus subtitet. Niin. Toi tos on niinku tässä alussa varsinkin, tulee noita kummitus subtitelejä, kun se subtitettää kaiken puheen. Sä et oikein tiedä, kuka siellä puhuu. Kyllä sä kuulit tosta äsken. Joo, kuulit täältä, kun ne höpöttää menemään. Niin, mä en kuule täältä puolelta. Ei, koska ne puhuu täältä. Kummitus subtitelejä. God damn fireflies. Hitto hyvä tää äänimaailma just. Helvetin hyvä. Kiirettä enää tohon. So much for the easy route. Catch yourself up, all right? Niin, eli siinä näkee nyt vähän, mikä on Last of Usin näitä ydinasioita, eli toi tavaroiden hyödyntäminen, no tos nyt ei craftaamista vielä näytetty, mutta sehän on käytännössä niin kuin yksi pelin olennaisimmista. Mutta siitä näytettiin meidän vanhassa mulkassa. Totta. Mä oon ihan idiootti. Menkää katsoa se vanha mulkassa, niin ei tarvii jauhaa näistä. Never mind me.
Nyt vaan tässä mehustellaan tätä. Mehustellaan tätä uutta remasteria. Niin. Vittu, mä tykkään näistä niinku kaikki hahmot ja kaikki tämmöiset sivuhahmotkin ja kaikki. Just niinku omat persoonat ja kaikki. Mut yksi parhaista peleistä ikinä mun mielestä. Nää kolahti sulle ihan älyttömän lujaa. Mä vaan hämmästelen tässä mua omaa kultakalan muistia, ettei se... Niin totta. We did this before. Kyllä. We will. Sä teit. Niin, sekin vielä. Sinähän se mulkista. Niin. Alkoi siitä, kun roikottiin pää alaspäin. Jep. Niin. Oltiin ihan silleen, että... Mitä vittu tapahtuu? What the fuck, joo. Hey guys, how's it going? Shit's stirring up out there. How are we looking over here? It's been quiet. No signs of military were infected. That's what I like to hear. What do? What do? Joel, give me a hand with this. Yeah, I'll take it easy out there. Yeah, thanks. Oh, God, this place reeks. I need to wash what they throw away down here. There'd be light. Here. Your backpacks are still here from last time. I'm not a lot of ammo. I don't think the shots count. What up, Wayne? Reload your piece, son. R2. Pitääkö sen reloadaa pakosti nyt? No pitää. Boost me up. R2 löyt täysiä kuteen. 4 kutia 6. Heti kun joutuu tekee jotain, Sebastian hävittää koko vitu. Heti kun ei auta. Haluatko boostaa se? Joo. Se on tosta toi. Tuo ylöspäin. Voi helvet, ei sit ollut tässä sitä. Yes, ma'am. Come on. Shamoina. Papua mimmis. Mm-hmm. Oh. Be careful. When am I not? That a trick question? Lampu takaraivo. Is that a trick question? Lampu takaraivo. It's like we're on a date. Well, I am the romantic type. Got your ways. Freeze! And be romantic. This is me being romantic. Ai ai ai, kyllä näyttää kasvusta komia. Sitä ne naiset aina sanoo. Missä se oli jossain täällä? Got it. Great, bring it over. Hui! Vittu paseeli. The most devious puzzle of them all. Ladies first. Lady, you must be thinking of someone else. Kiipeä niitä tikkaita. Pelaa sitä hiljardia. Tänne sillä kolmonen reijä täällä. Down through here. Juokse niitä porttaita. You think Robert still got our guns? For his sake.
Once we get our merchandise back, it should be easy to unload. Oho! Ulala! Se mun pädi päästi äänen. Hirveä vittu. Pädäp, pädäp. Mitä? Heitti sen tällä naamu. Niin mutta se teki. Mä, niin. Oltais ikinä laittanut vitu nasseja päähän. Meikä liikutti sitä. No siis Joel selkeästi on kyllä. Se ei mene tuolla ihan heittämällä vaan silleen. Niin kup. Joku black metal bändi jää. Iggy Stardust. Iggy Stardust. Iggy Spordast. Niin. Mamma lähti sieneen, ei tullut takaisin. Monta sientä mahtoo mummo. Mamma lähti sieneen, mutta sieni lähti mummo. Aika hyvä juttu. Oli. Harmi. Mä otan täältä vaan nyt tän näin tästä. Kudit. Mitä meinaa Sebu tehdä? Mikä on ratkaisu? Minä nyt en mitään tuulaa. Nyt. Come on. Häh? Come on. Tää on vähän tota hermoheikko tää Joeli. Vähän se joo. Poor bastard. Talking to me. Did you just call me a bastard? Haukut sä mua köyhäks, saatana? Grab. Tää niittenkin hengittää. Ei kyllä nyt tutkita miten paljon. Tää on vähän... Jalka kipeä. Se oli vähän kuin... Pistä vielä menee. Kajam! Kajam! Tota tuutte näkee multiplagerissa. Meikä tekee silleen, että se ei mene kuin yhdellä jalalla. Niin mä painan sen eteenpäin, niin menee tälle. Okei, se oli. Kyllä mä menin yksin pelissäkin aika paljon kyykyssä. Se on mavika. Kyllä se on pakko. Oo. Climb up to something. Climb up see. God damn. Naiset on pelannut maailman, kato vaikka ympärille. Tääkö vähän plankkingiä täällä nyt? Here, pass it to me. Vittu kiittilonto nyt. It's a bit heavy. I think I can handle it. All right. Aina kun jotain sanoo.
There we go. Get your ass up here. Let's move. Bossy today. Joelin tyttöystävän kurimukset. Aina asennaamalla. Jos tiedät, mitä tarkoitat. Oi vitsi. Tulee vähän sporea naamalla. Kyllä. Make sure there ain't any soldiers around. It's clear. Come on. Pinnot vaan visertä. Kyllä. Luonto on ottanut omansa takaisin. Hei, kappas. It's a thingamajig. Pitääkö se ampua? Mm-hmm. It's Firefly abandoned. Had my ding down. Paino väärää nabuutsia. Oho. Oho, painat väärää nabuutsia. Älä paina kaikkia nabuloita. Älä, mitä? Onuuses, missä täällä on jotain. Dags. Mm-hmm. Kyllä. Niitäkin oli täällä juttu. Mm. Mm-hmm. Ei ole kukaan kerännyt niitä kaikkia, mutta varmaan... Avas se ovi. Niin. Shut it. Aha. Bossy today. Todellakin. Coast is clear. No soldiers, none of Robert's men, yeah? 15 bucks in my hand, little man. Mitä se menee? Well, that'll make it more interesting. 15 bucks in my hand. Put that money in my hand. Ego 15 bucks, little man, put that money in my hand. Jay and Silent Bob läppää. Kyllä. So like, I have no idea what you're talking about. Not right now, Terrence. No, it's good. Look, not now. You hear me? Okay. You can do that. Yeah, I love you, puppy. Just. I'm getting in missä ase beep. You touch it, you buy it. It's ass. I just bought myself a black person. Ai vitsi. Malik, sit back down. Oh, sorry Tess. Didn't realize you two were together. Go ahead. Niin, mä olen ollut, kun tässä on vittu 10 vuotta yhdessä. Who's that? An old pig. Don't ask. Puitteet on kyllä huikea. Tää maailma on vaan tämmönen. Joku siellä saakeli. Mitä mun pitää painaa? Tätä keskinappulaa. Sitä kuuluu harpaketta. Sitä just. Fuck this. Todellakin. Just aina miettinyt, että tästä olisi niin hemmetin hyvän sarja. Mebbe. Joo. Firefly joku juttu tai mitä tää on. I'm looking for Robert. You come through here? Half hour ago, he went back to the wharf. He's there now. That's on the food stamp, by the way. Yeah. Pullon korkki. Ravan nahkoja. Oiskin pullon korkki.
kaksi hienoa asiaa yhdistys. Fallout ja Last of Us. Here we go. Uh-oh. Let us through. You guys need to turn around and head back if you know what's good for you. Our beef isn't with you. We just want Robert. You don't want to do this. Turn the fuck around and leave now. I'm not going anywhere without Robert. Bitch, I will bash your skull unless you turn around and get your dumb ass out of here. Ooh. Uh-huh. Kablamo. You ready? Yeah. I'll cover you. Get the angle on them. Hei, come on. Jos on tullut päähän yhtään muistaa. Näkyy ne kaikki viivat. 4 viivaa on torsoa. Mitä? Ei se kuollut vielä. Ei se kuollut. Sä muistat tätä 2 kertaa rintaa. Ohi, jästä rintaa. Taas toho. Mm. Onks se nyt elos vielä? Mm, ei. No ei näkyy. Mut sulla on 1 kuti. Kuteja no, täällä. Kuka niitä laskee? Loot. Oho, väärin nappeja koko ajan. Lataa. Mitä lataa tarttuu? I'm going through here. Hey, boost me up. Alright, on se reilu vetää silleen niinku vaan alta pois, väistää silleen, että se lyö naamansa tohon tota seiniin. Olis todella. Boost, okei. Näytä, kun se tulee tosta, niin boostais vaan eteenpäin, niin. Sillä, että se vetäis tosta voltia taaksepäin. Suoraan Robertin viereen. Niin kuin juoksee sieltä, se ottaa vaan vyötärölle kiinni ja vetää supleksin siihen seinään. F5 sieltä alhaalta. F5 samalla. Toimi, se heittää niin korkealle, että se ländää sinne ylös. Sun pitäis mennä poikittain siihen venaasta silleen niinku tuva. Se hyppää saa rautapäälle ja femma sit siihen seinään. Täytyy myöntää, että mä muistelin, että olisi tullut se tarinan käännekohta aikaisemmin. Ei, kyllä siinä on tutoriaalia, kato. Noho, on tää kestää vielä kaas. Pääsee pyöriin vähän laatikot ympärilleen. So many boxes. Nice and quiet, Texas. Nyt se bupilaa kaiken. Todellakin. Cockshot. Oh. Se oli hyvä määrä kuteen. Se on 1. You got man. Aivan. Vittu, mä oon unohtanut enää niinku context sensitivet meleet. Pelannut niin paljon sitä multiplayeria vaan. Sille, minä pistän tätä avaimen tänne reppuun, saatan ne kun ei taskuja. Pitäisikö testaa sitä multiplaakeria? No helvetin. No mikä ettei. Siis tästä on tätä nyt. Niin, siis tätä on ihan ollut niinku kiva tässä fiilistellä. Kannattaa mutta he oikeasti tota pelaa tämä peli. Kyllä. Tämä on yksi parhaimmista peleistä ikinä. Tämä menee muuten tästä ihan täydeksi Let's Playksi. Mäkin niin. Että joku kohteessa tulisi sillä lailla, että mihin lopettaa. Mutta niin. Ei tässä sillä lailla oikein tule ennen kuin sitten Joel ja Eli kohtaa. Niin. Tämä on hyvä totta. Puolitoista tuntia, pari tuntia vasta sisällä. Joo. Niin. Mutta ei siinä. Sitten pistetään Mika tuohon. Me ei ole pelattu Jasoninkaan ollenkaan. Ei sekuntiakaan. Eli näytäs nyt, mitä on Last of Us monin peli. Mitä uusia? Niitä multiplayer DLC:itä. Joo, siis nyt Remasterissa on pelannut kyllä. Kaikki tuo mullekin kukko sieltä. Ihan alusta asti joutui taas aloittaa. Ei vanhat niinku multiplayer progressit ei tuu PS3, PS4. Joo. Vaikka ne on samalla tuolla käyttäjänimellä. Tää on tämmöstä faction shittii. Tää valita Hunter tai Fireflegelit. Silleen loppupeleissä on yhtään mitään merkitystä, paitsi että koko tämän sun runin ajan sä oot Firefly-skini päällä ja
tai Hunter skinni päällä tai ihan mitä vaan. Niin kuin tuolla lukee, your faction choice lasts until your clan dies or survives long enough to win. Panna fireflies. Sitten ei vaan. Se on mitään vitun merkitystä. Ei niin. Partseja saa peleissä, ne käännetään niinku tommosiksi supplyiksi, siis niillä pystyt tota tekee sun klaanista isomman. Joo. Ja me ei välttämättä mennä Facebookiin. No thank you. Sä et välttämättä halua sun Facebook-kavereita tänne sun tota listaa. ECC ei oo mitään. Mut se on se huutomerkki, se pitää laittaa pois. Vittu. Nyt on kyllä oikeesti käänteen tekevää joo-tuoppia tässä. Okei, niin on täällä pitu bundle. Onko se on niinku eurohinta? Joo. Eurohintoja. Tässä kannattaa tehdä loadoutti, eli jokaiseen matchiin sun pitää valita loadoutti, millä vetelet. Niin. Revolveri, molemmat 9mm revolveri on ilmaisia. Revolveri tekee enemmän lämää, mutta se on hitaampi. Laitetaan meidän small firearmiksi revolveri. Large firearmia, meillä on pari vaihtoehtoa tää, mutta kaikista paras on lukittu. Tarvitsee 3400 noit suplaisseja, että saat lukit avattua ton. Mm. Vai niinku yllätyksiä vaan? Ei suplaisseja. Little nää, 400 supplies! Nää on perkkejä, mitä sä laitat sit tähän. Tässä ei hirveesti nyt oo mitään fiksua oikeesti avattuvia, kaikki nää tarvii supplaisseja. Mitä sieltä, mitkä on hyviä? No siis se vähän riippuu mitä sä haluat tehdä, mutta siis tuon pystyy herättämään porukkaa 30% nopeammin. Ja ne on catch. Niin aloittaa shiville jokaisen spawnin puukon kanssa. Mm. Tuolla pystyy tietämään milloin sut merkataan. Tuolla craftaa 75% nopeammin, mikä me otetaan for reasons. Sharpshooteri vähentää keilumista, tuolla voi sprintata pidempään. Mutta ei tässä oikein muita on tuo reviver, crafteri, reviveri. Kuusi kautta yhdeksän niin kuin noita loadout pointteja vasta käytetty. Pitäisikö mä ottaa joku... Tää on hunting riflekin sieltä sitten. Noin. Käytte. Ja vaikka pistoli auto juomi, kun meillä on niin paljon rahnaa. Se olisi kolme vielä. No. Otetaan sekin. Nyt joo. Pystyy craftaa 75% nopeammin, pystyy herättää 30% nopeammin. Pistolilla pystyy zoomaamaan ja sitten jokaisella spavnilla saadaan shivi. Mm. Siinä on hyvä custom loadoutti näin alkuun. Nice. Tää on Sebun klaani, ensimmäinen viikko, ensimmäinen päivä. Sulla on 5 friendiä tuolla sun ryhmässä. Ja sä tarvit 9 supplyta per päivä. Joo. Että sä saat lisää bossa ja sun muuta. Mm. Tässä on 3 pelimuotoa, supply raidi. Pitää tappaa koko vihollistiimi, että niinku sit sun oma tiimi voittaa yhden matsin. Survivors, kaikki pitää tappaa niinku tossa supply raidissa niillä on ne aina herää, niillä on 20 niinku elämää per tiimi. Tossa supply raid. Niin siis tikettejä. Survivorsissa se on 4-4 ja ei pysty niinku ne ei tuu takaisin sen erän aikana. Joo. Ja interrogationissa tuolla on hirveätä paskaa. Okei. Selvä. Kukaan ei pelaa sitä oikeesti. Mennään supply raid. Supply raid on se mitä mä en enimmäkseen varmaan pelaa. Pystyy laittamaan etsimään niin. Ei party tai parties allowed. Jos pelaa ihan itekseen, niin kannattaa laittaa vaan se no parties, koska muuten se on sitä... Supply raid! Joudut huonolle puolelle ja... Sit sä otat vaan kakkoseen koko matsoon ja... Supplies, lies! Niin, tässä on kato hei storyline. Mm-hmm. 12 weeks. 12 viikkoa kestää yksi rani, jossa pysyt hengissä. Ja nyt venataan, että Last of Us etsii meille peliä. Ja tää on ihan sama kuin PS3 oli. Tässä nyt sit vaan venataan. Mm-hmm. Searching for optimal games. Täällä on muuten Sebastian. No niinhän se on. Isä se poika. Kaikki on lukittu.
Purchase from places is... Suomi-hattu. Kiitos. Hattu. Tää on paljon maskeja. Purchase from places is... Juste. Kipari is places is... Ne. Maksa saatana. Tommonen kyllä niinku kunnon niinku moottoripyörä outfit olisi kyllä kova, jos tulisi oikeasti se zombie outbreak. Niin, voi olla. Niin. Kyllä. Nahkaa pitää olla. Mihin ne lähti? No. Nyt se etsii kato Optimal Gamea. Ne oli jotain level 14 möllejä. Tois. Sitten se laittoi sut siihen peliin silleen, näytti vaan vähän silleen, että hop, tää on tämmösiä. Yep, mistake. No niin. Mä oon niitä kavereita. Dai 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 dai. Na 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 na. Tää on tää Last of Usin multiplayeri. Joo. Ihan tota siis sanotaan, että mä oon ymmärtänyt, että tämmöset niinku hidasta etenemistä edellytetään. Kaikki vetää kyykyssä tässä tota Find Match-ruudussa. Ja... Expa tulee, jos löytää sieltä pelejä. Joo. Sä oot noille sun viidelle klanilaisille vähän safkaa. Ne liikkuu hyvin tuolla. Kato nyt. Kartta ja kaikki. Sofia Cheongi is reversing the rear gate. If you know what I'm saying. Stop the bleeding. Ei juonkaan. Pitäisikö pojat ottaa parla puppu? Anteeks? Otetaanko time warpia? Kyllä musta tuntuu, että me joudutaan kohta ottaa. Voipi olla ihan aiheellinen tässä vaiheessa. Jokin vilahti siellä. Jep. Ah, fuck it. Otetaan time warp. Jep. Ja go. Noniin. Oi, jeebus sentään. Me löydettiin peli. Joo. Olipa järskää. Pitää valita meidän loadoutti. Ja boostereit, mitä meillä ei yhtään, koska tätä ei pelattu. Ja nyt loadataan mappi. Ehkä me ollaan semmosessa mapissa, mitä on pelattu jo, niin me ei saada niitä suklaisseja siitä. Koska tää meni näin nopeasti. Tää on niin silloin, kun tää toimii, niin tää on ihan jepa, tämän multiplayer. No siis sä oon tykitellyt tätä oikein niinku huolella. Enimmäkseen joo, mitä mä oon pelannut. Remasterissa mä oon pelannut pelkästään tätä. Piti taas vetää sinne loppuun asti, että saa kaikki avattua, mitä mä halusin ja tämmöstä. Mutta kohta me nähdään, missä vaiheessa tätä matsia, mitä ne ilmeisesti teen. Ja on 4-4 matseja. Nytkin 8 pelaajaa maksimissaan. Ja kyykystä aloitetaan. Tietysti. Tää kuuluu tähän asiaan. Tää on vähän medkittiä siitä. Sitten meidän tiimiläinen on siellä kaatunut. Eli näet sä nyt vihollisille, kun sä juokset? Joo. Tai siis jos niillä on raidar. Niin, noin on meidän omia. Nyt tää pitäis vaan noi pallot, mitä näkyy tuossa tutkassa, niin ne on näitä supplyissa, mitä pitäis käydä keräämässä. Löytyy näistä. Ja sit supplyissa pitäis tehdä systeemeitä. Smoke bombi vaikka. Se on posse. Posse. We got nothing to worry about, son. Eipä. Onko nyt kunnon herkkua RR? Se tuli jättimela selkään, saatiin melee-ase. Ja yllättäen parantaa meleitä.
sitä voi vielä modifiata, siihen voi laittaa sakset kiinni, nyt se on vain hitkilli. Mm. Se on kyllä häijy. Kyllä. Ja myös Inte Single Blower. Nyt ne kiertää tuolta. Tää on vanha mappi. Mm-hmm. Aha! Miks sä tuu sun perseessä? Koska kaikki pelkää tosiaan tässä multiplayerissa. Selkeesti. Se on. No, et sä kyllä sille... En mä tiedä, sait sä sen hengiltä? Hei. Se olisi tippunut. Tippunut ja jäänyt maahan kitumaan, jos... Ois sä voinut käydä finishassa. Kyllä. Mut se imasi kuitenkin 3 kutia. Joo, mun oli rintaan. Niin. Se on tää zombimaailma. Mm-hmm. Sit tuollahan ne on... Mä ei kova tippunut siitäkään. Sä menee tonne vasemmalle. Niin, mun kato, kun mä en pysty kattelemaan, niin siis mä näen sinne ja takaa tuolla. Ja niin näin. No niin, hehe. Ai, ai. Se on hyvä laitto läpsykankkuu sille vaan. Nyt me haluamme. Meidän pommi. Mä voin juosta siitä ihan rai yli. Vittu! Koitin vetää meleellä. Ja siinä on finisheri. Tai executioni. Executioneista saa lisää pisteitä ja lisää suplaisseja. Se ei nyt mennyt ihan niin kuin tarkoitus. Mun piti juosta sinne ja läväyttää sitä tuolla melalla. Älä viittaa. Eikö toi ollut pläniillä? Mikan perus lauantai baarissa. Mm. Mm. Siinä oli meidän... Damage. Niin, me tultiin tähän matsiin myöhässä, niin me saatiin nyt vähän lisää special supplieseja. Millä voi ostaa shittia. Hetkinen. Jos noin juoksentelee tuolla, niin se näkyy tossa ai! Kartassa tolleen niinku. Mm. Vähän... Let's smoke about! Smoke bombia. Kuoliko se? Ei, jos tohon jää, niin se tunnaantuu silleen tyylikkäästi ja sit tota... pystyy esimerkiksi puukolla niin one hit killaamaan, jos toinen olisi tunnattu. Okei. Okay. Taas mennä tonne ylös. Toi ei oo... Ei oo meidän. Oho! Siinä olisi tunni. Oli. Plus 100. Yeah. Kunnon vittu hoboi. Get that motherfucker. Sä oot ihan hyväs näistä. Paskas paikas. Tuo oli just hyvä. Ai! Dive. Ai! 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 Ojasta allikkoon! Siellä on vielä takana vielä joku äiti. Sitä on meidän pandake. Pysyttiin hengissä, mikä on hyvä. Ihmeellistä. Tää on kyllä... Kehnonlainen sihti teillä, herra Niininen. Come on, do it. Kato. Jaa, mut kato, eiks ne pallinaamarit? Ai, ai! Mä tiputin toisen niistä. Mut hei, kaverit. D-Ghost, motherfucker. Guys, äkkiä. Excuse me. Please, excuse me. Hyvä. Hyvä. To damage. Se on kyllä niin kova. Yes. 20% healthia pysyy. Molemmat tiputettiin toisemme tuolla noin. Mm. Ja sekin. Ai! Damage! Jaha. Siellä on jousimiehiä. Joo, ystävämme jouskari kävi kääntymässä. Mä astan armoria ja kypärä itselleni, koska mulla on saatu noita suplaisseja sen verran. Näitten pitäisi vähän pitää mua hengissä. Jos toi pyöräilykypärä ei pysäytä, niin ei mikään. Ja se, että me saatais tehtyä kaikki noita pommeja sun muuta, niin meidän pitäisi käydä hakemaan noita.
shuplaisee täältä ympäriinsä ja rakennella sit niistä craftata. Et muuten näytti menevän aika vahvasti asemasodaksi. Ne joo, pitää siis sitä yhtä pointtia siellä ja te pidätte toista. Tätä se on. Ja sit kato, kun nää tota, supply-hommat, niin nää aina spammanoutu uudestaan. Joo. Niin sit tulee semmoista edestakasta. Tuleeks kaikille toi tota, noillekin kolmelle jampolle, jos sä menet yhden hakea tuolta, niin tuleeks niillekin juttuja? Ei, ei tuu. Kaikki pitää hakea oma. Nyt mulla on toi melee-upgradekin tossa melassa. Ja eli nyt sä oot niinku invincible. Näin. Oot kuitenkin. Eikö Mikalla vaan kehittynyt melaa? Siihen tippui meidän yksi oma. Joo! Ai, sillä oi! Nyt on molemmilla puolilla jätkät. Niin on. Joo. Ja meidän puolet lähti tota pelaaja näköjään. Niin lähti, joo. Appreciate it. Finish, move out. This is not good. Kuka haluaa molotovia? Pistä mennä sinne vaan. Ei siellä ole ketään. No on. Tulee katso suoraan päin naamaa sitten. Vittu, mulla on kyllä kuule. Kolme vastataan neljää. Sulla on kypärä ja kaikki. No. Ne otti vähän hittiä siinä, kun se pääsi kiertää selustaa. Läpsy kankuttaa sieltä oikein huolella. Pyssy. Ammu jotain, sit sen frendit tulee jeesaa, niin heittää sinne molotovin perään. Saa ne kaikki. Miksi toi jätkä ei ottanut noit? Kyllä se otti, se ei vaan näy meille. Nyt meillä on jo 19/9 suplaita niinku verrattuna tästä pelistä. Meidän klaani pysyy jo hyvässä kuvassa. Jumalauta. Noi! Siinä on toinen. Noin. Ei! Ai vittu! Dammit! Appen turist! Vittu! Ja siinä on taas koko posse. No niin, pelaa paremmin olis yhteen. Niin, olis laittanut vaan tuota molotovia sinne. No, meidän posse kaikki ihan tota hujan hajan taas vaihteeksi. Ja meitä on 3-4. Nyt me hävittiin liidi. Nyt on spavenit on 4-4. Ja siinä meni mun upgradekin. Ja tää on tämmöstä, varsinkin kun aloittaa. Ei ole mitään hauskoja perkkejä, niin voisi tehdä shittii. Keep an eye out. Nähti tyyppiä. Joo, no tarkkailepa me on selussa. Joo. Ja, se oli. Tuohon kypärä ja kaikki, mutta ei mitään. Nyt toi menee varmaan tuohon pommiin. Diablik. Pommit on kyllä helvetin hyviä, niitä kannattaa yleensä laittaa näihin. Nyt me saatiin tyyppiä. Okei, got it. 2 molotovia. Oot sä nyt voittamat? Joo, ehdottomasti. Jos ne tulee tosta. Ei ne ole, ne on kaikki yhdessä huoneessa, jos no niin on. Me tappaan. Minkä takia molotovi olisi pirun hyvä, jos vaan näkis se huoneen. Sieltä, tossa. Ne on tossa oikealla. Oikealla oli. Tuolla vilahti. Siellä alhaalla. Vilahti tuolla. Tossa. Lähti tonne oikealle päin. Joo, toi enemmän. Need Supplies kämppä oikealla, tossa. No siellä meni vilahti. Tuolta vilahti. Ah, kato. Ai. Näköjään. No sieltä tuli yksi. Ei tää toimi oikein. No ei se aina. Multiplayeri on joskus semmoista. Niin, ja me ollaan täytetty jo meidän niin kuin vaatimukset tässä näin. Me ollaan saatu tarpeeksi supplyissa ja jo pääsee niin kuin huomattavasti. Tai niin kuin siis päivän systeemit on jo täynnä. Joo. Nyt voi vetää vasta rai täällä.
Noi. Oi, silloin. Siinä oli kaverikot. Mm-hmm. Oi. So many kaveris. Nyt. Nyt jos koskaa. Hei vittu. No mä tapoan, mä tapoan sen Molotovilla. Hyvä. Kaveri. Sundead. Onks sulla health packi? To damage. Damage pelasti sut yhden kerran, nyt niin. Se mm-hmm. on mukava. Jos ei oo health packi, niin pitää ammua kaksi health packia. No niin. Fucking damage, shinit tapettiin. Meillä ei enää spavenee jäljellä. Yes! Tuulikasta! Nyt tulee takaa vielä toi. Niin, mm-hmm. Mä luotan siihen, että toi Diablo kyllä Diablo hulu. Suojaa me mun selustaan. Joo, ihan vitusti. Se on varmaan jo eri kaupunki. Oi, si! Ui! Kato, sama ajatus. Kyllä. Molotovit on helvetin hyvin. Jos sä kuolet Molotoviin, sua ei voi ei se revaivata. Niin kuin. Close match indeed. Oi. Noni. Oh. Ai. Hyvin veli. Ittuja yli. Jep. Ei se mitään Diablon kulli tuli sieltä sivusta. Mut se kuolee tohon seuraavaan, joka on sen perässä. Last one standing. Come on Diablo kulli. Meidän saat yksi vastaan kaksi. Ainoa toivo. Oli sekunti aikaa. Switches, babies. Come on, you can do it. 20 sekuntia. Ai. Oho! Ha! Hei! Varo! Ei! Hävis. Eihän ei auta. Nyt kävi näin. Kaksi executionia, viisi kuolemaa. Ja trofia tulee perus. Niin, että pau. Joo, totta kai. Joo. Et, siis näytti tommoselta niinku siis pätevältä, toimivalta, multi-plugerilta. Se on kiva, varsinkin kun saat ne systeemit, jos haluat. Mm. Mut meidän piti saada 9, niin me saatiin nyt 47 tästä. Tuli plus 40 suplaita, saatiin sillä 4 uutta survivoria tonne Sebun klaaniin. Mm. Ja Explosion Expert 1 ja Harvard Ike 1 ja First Aid Training 1. Niin. Siin. Kyllä. Se on. Mut siis, hei Last of Us. Se on parhaat pelejä ikinä. Se toimii, niin toi on helvetin hyvä. Joo, siis kyllä tuntuu toimiva, mitä nyt toi matchmaking vähän jää tuossa meditoimaan. Joo, se on sitä samaa, niin kuin tota, mitä PS3-versiossakin oli. Mut siis pätevaloinen multiplageri vielä päälle sitten peliin, joka on ihan yksin pelinäkin huikki. Oh. Mielettömän kova. Kyllä. Noniin, semmoset setit. Hyvä töräytys. Kyllä. Niin. Kun zombi-apokalypse tai mahdollisesti sienimies-apokalypse alkaa, jälleen kerran kysymys, ystävät. Mitä sinä teet, kun se alkaa? Häh? Me mennään nyt pohtii sitä. Nelipeli, we out!